Mä joskus ajattelin, että aikuisuus on varmaan sitä, että mulla on iso asuntolaina ja omakotitalo ja mökki ja se farmariauto. Koira ei vielä oo ja lapsikin on, mutta silti mä joudun miettimään, että tätäkö tää on tää aikuisuus. Ihanaa aikaa, mutta välillä olisi ihan kiva olla vielä se 15-vuotias vastuusta vapaa. No, se on semmoista kasvamista ja kypsymistä aikuisuuden tasolle sillä tavalla, että ihminen kykenee huolehtimaan itsestään ja kantamaan vastuuta elämästään ja tekemisistään. Aikuisuus. Se on hyvin monimutkainen termi. Vaikka kaikki tietää, mitä aikuisuus on, jokainen meistä osaa osoittaa, että hän on aikuinen, tuo on aikuinen, isäni on aikuinen, äitini on aikuinen. Silti ei ole helppoa määritellä, mistä se alkaa ja mihin se päättyy. Esimerkiksi monet nuoret ovat sitä mieltä, että jo 15-vuotiaana he ovat aikuisia, tai ainakin heidän pitäisi olla aikuisia. Heillä pitäisi olla samat vastuut ja vapaudet kuin aikuisilla. Toisaalta sitten taas on paljon ihmisiä, jotka eivät ole aikuistuneet vielä kolmikymppisenäkään tai eivät koe olevansa aikuisia. Eli sisäisen kokemuksen ja virallisen täysi-ikäisyyden välinen raja onkin hirveän epäselvä. Voidaan myös kysyä, että mihin aikuisuus päättyy, missä vaiheessa se lakkaa, missä vaiheessa vanhuus alkaa. Senkään määrittäminen ei ole helppoa, sillä onhan ikäihmiset aikuisia. Mutta jossakin tilanteessa, esimerkiksi vanhan kodissa asuessa, niin aikuisuuteen kuuluva vapaus ja vastuu muuttaa muotoa. Myöskään nuorilla ei ole samanlaista vastuuta omista teoistaan kuin aikuisilla katsotaan olevan. Aikuisen pitää myöskin kantaa huolta itsestään, hänen tulee olla meidän yhteiskunnassamme. Tai toivottaisiin, että kunnon aikuinen kansalainen on täysivaltainen, pystyy huolehtimaan itsestään, tekee töitä ja niin poispäin. Aikuisen vapauteen kuuluu vapaus päättää itse omista asioistaan. Ja se pätee hyvin suureen joukkoon asioita. Voi valita elämäntyylinsä, ihmissuhteensa, seksisuhteensa. Voi myöskin päättää lähteä maasta, voi ottaa riskejä, jos niin haluaa. Eli aikuisuuteen kuuluu myöskin vapaus sellaisten valintojen tekemiseen, mitä kaikki eivät välttämättä pitäisi hyvinä tai suotavina. Mutta jokaisen aikuisen oikeus on päättää itse, minkälaisia riskejä hän ottaa ja minkälaisille tilanteille hän altistuu. Voi siis lähteä vuorin kiipeilemään tai pitkälle reissulle, jossa yllätyksiä tulee vastaan. Voi ottaa tatuointeja, voi tehdä kaikenlaista. Mutta tärkeä elementti aikuisuudessa on se, että myöskin eettinen vastuu omista valinnoista pysyy aikuisella itsellään. Se on vastuullista, itseä kunnioittavaa ja lähimmäisiä huomioivaa kunnioittavaa olemista ja toimintaa. Aikuisen seksuaalisuus on mun mielestä ainakin sitä, että pystyy nauttimaan vapaasti siitä omasta seksuaalisuudestaan. On sinut itsensä kanssa, oman kroppansa kanssa, tietää mitä haluaa. Aikuisuutta voi ajatella ikävaiheena, sitä voi ajatella tämmöisenä niin kuin mielentilana myöskin. Eli ikävaiheena se alkaa jos 18 ja jatkuu, ajatellaan ihmisen loppuun asti. Mielentilana se usein tulee tämmöisenä kysymyksenä, että missä määrin ihminen on vastuullinen omista teoistaan, missä määrin hän pystyy tekemään tietoihin ja taitoihinsa perustuvia eettisiä päätöksiä ja kantamaan niistä vastuuta. Mutta aikuisuuteen liittyy myös aika paljon sidoksia. Eli siinä vaiheessa, kun tullaan aikuiseksi, usein mietitään avioliittoa, parisuhdetta, omaa seksuaalisuudetta, vanhemmuutta, mutta myös omaa työuraa. Eli hyvin helposti aikuisuuteen kasautuu hyvin paljon erilaisia tehtäviä, joista yksilö joutuu selviytymään omalla tavallaan. Ja jos ajatellaan sitten seksuaalisuutta suhteessa aikuisuuteen, niin sitä voidaan ajatella myös tämmöisenä jatkumona, että mitä lapsuudessa, nuoruudessa, omaan seksuaaliseen käsikirjoituksiin, omaan seksuaaliseen identiteettiin on tullut, niin millä tavoin sitä voi aikuisuudessa itse toteuttaa parhaalla mahdollisella tavalla niin, että se tyydyttää itseä ja niitä ihmisiä, joiden kanssa sitä seksiä harrastaa.
seksi on samalla niin kuin itsensä tutustumista, itsensä avaamista jatkuvasti, ja se on osa aikuisuutta. Haasteeksi välillä tulee se, että elämässä aikuisilla on hirveän paljon muita haasteita, kuten vanhemmuus, toimeentuloon liittyvät kysymykset, ehkä huoli omista vanhemmista, jolloin se, että millä tavalla minulla on tilaa ja mahdollisuutta antaa aikaa omalle seksuaaliselle kasvulle ja oman seksuaalisuuden toteuttamiselle, siinä voi syntyä ristiriitoja. Ja siinä voi joskus tarvita myös ulkopuolista apua, millä tavalla mä priorisoin ja annan tilaa parisuhteilleni, ihmissuhteilleni ja seksuaalisuudelle siinä. Koska mä näen, että toisaalta tämä seksuaalisuus liittyy ihmisen keskeiseen kasvuun, kuka minä olen, millä tavalla mä koen ympäristöni, toiset ihmiset, itseni. Ja mä toivoisin, että näiden projektien keskellä itse kullakin jäisi riittävästi aikaa sille oman seksuaalisuuden niin kuin laajentamiselle ja syventämiselle niissä ihmissuhteissa, joissa kukin elää.